Hei, tervetuloa tälle jatkuva oppimisen luennolle, joka on osa tätä oppimista, opetusta ja didaktiikkaa kurssia. Minä olen Vesa Paina tästä ympäristö- ja biotieteiden laitokselta ja pidin 9. joulukuuta luentoa. Ja tehdään siitä tällainen videotallenne versio, jotta ne, ketkä eivät olleet paikalla, pystyvät seuraamaan. Minä. En ole jatkuvan oppimisen erityisasiantuntija, minä kuulun kyllä johonkin yliopiston jatkuvan oppimisen työryhmään ja niin edelleen. Ja tämä, alkuun ensin ihmettelin, että miksi minut pyydetään nyt pitämään tämmöistä luentoa, mutta, mutta toisaalta se oli hirveän hyvä tekosyy siihen, että tuli selvälle selvää siitä, että mitä esimerkiksi opetusministeriön mielestä jatkuva oppiminen tarkoittaa ja niin edelleen. Lähdetään ensin liikkeelle siitä, että missä se oppiminen ylipäätään tapahtuu. Se meidän tämmöinen vanha tämmöinen kansakoulumainen idea on se, että meillä on tämmöistä formaalia opetusta, eli me valmistaudutaan, valmistutaan johonkin ammattiin ja selkeä me tehdään sitä ammatin työtä niin kauan kuin meillä terveys riittää tai niin kauan kuin me päästään eläkkeelle. Eli on tämmöistä tutkintoa johtavaa koulutusta, niin kuin esimerkiksi yliopistot. Ja sitten ajatushan on no, aika naivi, että se olette käynyt tietyt kurssit, oletetaan, että te osaatte sen jälkeen nämä tietyt asiat juuri niin kuin ne on opetettu, koska ne on opetettu siellä aina oikein. No entäs jos maailma muuttuu, että se asiat ei olekaan ihan niin yksiselitteisiä kuin silloin kun te olette käynyt koulua, niin on, on ajateltu. Tai entäs jos te tarvitsettekin jotain muuta osaamista? No, yksi, mikä meillä onneksi auttaa, on se, että me voidaan meillä on myös olemassa informaalia oppimista. Eli me voidaan esimerkiksi harrastuksista oppia erilaisia asioita. Mä itse opetustyössä käytän paljon sellaisia asioita, mitä mä oon oppinut erilaisissa harrastuspiireissä ja niin edelleen, että, että, voidaan käy, että niin kaikkea asioita ei tarvitse. Meillä ei tarvitse olla kaikesta maailman asioista tutkintoa, jotta me osataan niitä. No kolmas vaihtoehto, missä me opitaan, niin on tämmöinen nonformaali oppiminen. Eli tämä on tämmöistä järjestettyä täydennyskoulutusta. Esimerkiksi se, että sä käytte jonkun kielikurssin, saatte siitä diplomin, olen suorittanut ruotsin virkamiestutkinnon. Tai sitten ää, voidaan ajatella, että käytte vaikka ää, jonkun kansalaisopiston englanninkielen puhekurssin ja vähän sparraatte sitä teidän englanninkielen osaamista. Eli me voidaan oppia myös kaikkialla muualla kuin pelkästään koulun penkillä. Ja se opettaja, joka siellä koulun penkille kaataa teidän päähän sitä tietoa, niin ei se välttämättä tiedä samoja asioita kuin pitäisi tietää 30 vuoden päästä. No, tota, eli me opitaan hyvin monessa paikassa, ja tähän kaikkeen nyt liittyy tämä jatkuva oppiminen. Tämä jatkova oppiminen on tullut ennen kaikkea nyt 2019 hirveän oli pinnalle, kun se on muuttunut rahoitukset ja niin edelleen. Tota, tämä ei ole kuitenkaan mitään ihan uutta. Meillä Unesco määritteli 96 jatkuvan oppimisen, että se on tämmöistä ajasta ja paikasta riippumatonta oppimismahdollisuutta. Samana vu vuonna Euroopan unioni määräsi, että tämä on nyt jatkuvan oppimisen vuosi Euroopassa. Eli ajatus oli na aika naivi, että ajateltiin, että, että tota, nyt 96 kaikki, opiske kaikki pystyy oppimaan niitä asioita, mitä ne haluaa, ihan missä ne haluaa, silloin, kun, ja silloin kun ne haluaa. Ja samaan aikaan tuli muutos siihen, että 90-luvun, jos rupeatte katsoa joskus vanhoja tuota, tämmöisiä tutkimuksia, niin siellä ensin puhutaan tämmöisestä life learn education ja tämmöisestä, eli tämmöisestä koulutuksesta, ja sitten mentiin tämmöiseen life learn, learning. Eli ruvettiin tajumaan se, että se oppiminen tapahtuu kuitenkin sen oppijan päässä, eikä sitä voida kaataa siellä koulussa. Ja sitä voi tapahtua myös kaikessa muussakin kuin tämmöisessä formaalissa koulutuksessa. Ja Idea tässä on ollut se, että tämmöinen aktiivinen kansalaisuus ja tämmöinen työllistymisen helpottuminen. No silloin kun oli 2000-luvun alkupuoli, oli, oli tota nousukautta, niin tämä työllistyminenhän näytti tää to, tota, ää, aika hyvältä. Eli tämmöinen jatkuva oppiminen toimii, koska ihmiset työllistyy, ne olisi varmaan työllistynyt ilmankin sitä jatkuvaa oppimista. Mutta sillä ei saatu välttämättä kauhean paljon, että aktiivisia kansalaisia syrjäytymistä edelleen tapahtui. Ja sitten kun ihmiset rupesivat kiinnostumaan yhteiskunnan asioista, niin sitten ruvettiinkin kannattamaan sellaisia ryhmittymiä, jotka enemmänkin haluaa pirstaloittaa sitä yhteiskuntaa. Mutta tota, eli tässä on aika paljon tämmöistä työelämäasiaa ja toisaalta siinä on haluttu myös kuitenkin panostaa sitä, että tämä jatkuva oppiminen kantaa ka sieltä ihan varhaiskasvatuksesta aina sinne työikään asti ja ehkä jopa sen jälkeenkin, eli jos se on elinikäistä oppimista. Ja toi on hauska puoli on tuossa 90-luvun puoliväli. Eli toi on ollut aika alkeellista toi tekniikka. Podcastit on tullut 2004 ja YouTube 2005. Eli silloin tämmöiset verkkoopinnot 90-luvulla on tarkoittanut sitä, että on joku verkkosivu, siellä on tekstiä, ei välttämättä yhtään ainutta kuvaa ja sit siihen on keksitty innovaatio oikeastaan 60-luvulla, että voidaan laittaa monivalintakysymyksiä ja sitten kun sä oot suorittanut ne, niin sä oot varmaan ehkä oppinut. Tai niin kuin mä muistan tuossa 96, mä olin itse Korpilahdella, ää, tota, tein Yveskylän yliopiston, Avoimen yliopiston opintoja ja meille tuli videokasetteja sieltä. Me katsottiin videokasetteja luokkahuoneessa ja sitten me nähdään ne luennot videotallenteina. Okei, Tämä ei ole ihan ajasta ja paikasta riippumaton oppimismahdollisuus, koska se on tiettynä aikana siinä tietyssä luokassa. Mutta se tapahtuu eri aikaan kuin mitä se luento on pidetty. Vuorovaikutushan oli tietenkin täysin olematon ja niin edelleen. Eli oltiin niin kuin aika alkeellisissa menetelmissä tuossa 90-luvulla vielä, kun ajateltiin, että nyt tämä toimii. Ja, ja sitä varten se on ollut hauskaa, huomata, että joskus 2000-luvun alussa ruvettu tulee jo kirjoja, että nyt tämä sähköinen, äh, sähköiset oppimisympäristöt on jo vakiintuneet ja niin edelleen. No ne oli niitä tekstipohjaisia juttuja. Okei. Okay. Entä sitten, jos meillä on ihmisiä, jotka on työelämässä, niin millaisia opetuksellisia haasteita me voidaan niin kuin havaita siinä? Siinä on yksi iso haaste on se, että meillä voi olla joko niin, että meidän työ on, vaatii enemmän taitoa kuin mitä meillä on, tai sitten niin, että niin kuin meilläkin yliopistosta valmistuu maistereita ja sitten ne on selkeästi alipalkattuissa kaiken näköisissä hanttihommissa, koska ne ei löydä oman alan työtä. Eli meillä voi olla joskus liian korkea koulutus tai liian alhainen koulutus. Tai sitten voi olla joskus niin, että me kouluttaudutaan vähän väärälle alalle. Joko niin, että se ei sovi meille itsellemme, tai niin, että meillä on olemassa aloja, joissa työllistyminen on ainakin alueellisesti aika hankalaa. Ja silloin pitäisi pystyä vaihtamaan sitä. Ja hankaluus tässä voi tulla siinä, että jos me ollaan oltu aina vastahankaan kaikkeen koulunkäyntiin, ja Ollaan, se, voi johtua, sekin sekin voi johtua siitä, että me ollaan aina opittu, oppiminen ihan väärin. Me ollaan pelkästään ulkomuistilla ja, ja, ja niin edelleen menty, ja sitten kun se ei ole ollut kau, jostain syystä kauhean hyvä, niin, niin tota, mulla on koettu, että me ei ollut taitavia oppijoita. Ja silloin tämä oppimisen taidot voi olla se ensimmäinen askel, jotta me pystytään sen jälkeen oppimaan. Se on aika vaikea oppia uusia kieliä tai jotain korkeakoulututkintoa, jos ei pysty keskittymään vaikka yli kahden sivun teksteihin. No, sitten pitäisi olla miettiä se osallistuminen tällaisiin koulutuksiin. Eli kun aikuiskoulutus on hirveän nopeasti kasvava ala ja paljolti tämmöisen työnantajien rahoittama, niin, niin silloin tästä koulutuksesta pitäisi olla jotain näkyvää hyötyä. Meidän pitää ajatella työnantajia ää, peru, perinteisinä kapitalisteina. Ne haluaa joko, että niitten, ää, niillä on tehdas ja ne, se tehdas tuottaa ainetta enemmän, tai se, sen ää, tavara tuotetaan halvemmalla, jolloin siitä tulee niin kuin heille enemmän fyrkkaa. Ja silloin tästä aikuiskoulutuksesta pitää olla jotain konkreettista hyötyä sille yritykselle kolmas asia on se, että tämä koulutus pitää tehdä eri tavalla kuin mitä me ollaan perinteisesti ajateltu formaalissa koulutuksessa. Se pitäisi olla yksilöllistä ja oppiakeskeistä. Se voi olla niin, että tämmöistä aikuiskoulutusta työelämässä oleville järjestetään kahdeksasta neljään yliopistolla tai jossain muussa oppilaitoksessa, tai vielä huonompi vaihtoehto, mikä on yliopistolle tyypillinen, että meillä on joku koulutus, joka kestää 10-12 joka päivä. Eli sä et pääse työelämään, mutta et sä myöskään saat siinä samalla, mutta et sä myöskään pysty tekemään niitä opintoja mitenkään tehokkaasti. Eli tämä pitäisi olla yksilöllistä, opiskelijan pitäisi pystyä valkkaamaan sellaisia itseään kiinnostavia aiheita, ja, ja myöskin silloin, että ne pystyisi oppimaan, opiskelemaan silloin, kun ne haluaa, siellä kun ne haluaa, ottaen huomioon, että joku on päivätyössä, joku on vuorotyössä ja niin edelleen. Ja sitten pitäisi olla jollain tavalla hyödyllistä. Ajatus, kaunis ajatus on se, että tämän opiskelun pitäisi lisätä sitä, että sä saat paremmin työpaikkoja tai että sä saat paremmin palkkaa. Ja nyt kun tätä on yritetty selvittää useimmissa tutkimuksissa, niin on havaittu, että tämä on älyttömän kiistanalainen ongelma. Ei oikeastaan tiedetä, että saako kukaan töitä sen takia, että se on osallistunut jollekin työllistymiskurssille. Ei oikeastaan tiedetä, että kun ne työelämässä olevat ihmiset saa jotain koulutusta, niin saaks ne vaikuttaako se siihen, että ne saa parempia työpaikkoja. Saako ne lisää palkkaa? No, tähän kuitenkin käytetään aika paljon rahaa. Ja tuossa huomataan, että Suomi on tuolla vähän kärkikastissa. Eli ennen kaikkea työnantaja maksaa ison osan meidän koulutuksesta. Ja me pyöritään tuossa samassa porukassa kuin Tanska ja Hollanti ja, ja Ruotsi. Ja huomataan, että tuossa tuon paksun viivan oikealla puolella on työnantajan maksama koulutus. Se on paljon suurempi määrä rahaa kuin mitä tämä muiden maksama koulutus on. Ja huomataan, että se vaihtelee eri maissa. Joissain maissa työnantaja maksaa vähemmän koulutuksia ja sitten taas niin muut maksaa vähän enemmän ja niin edelleen. Ja tämä on aika suuri osa meidän bruttokansantuotteesta. me käytetään tuommoinen vähän reilu puolitoista prosenttia meidän bruttokansantuotteesta tämmöisen työikäisten väestön kouluttamiseen. Ää, se on suunnilleen puolet siitä, mitä me käytetään työmarkkinakuluihin. Ja se on tuolla siinä porukassa, mikä käyttää kaikkein eniten näin. Mutta kaikissa raporteissa aina sanotaan sitä, että nämä tulokset on aika lailla keskinkertaisia. Tarkoittaa sitä, että meillä ne, kenellä on jo hyvä pohjakoulutus, niin ne pysyy siellä hyvin tienaavien joukossa, ja sitten taas ne, kenellä on huono pohjakoulutus, niin ne ei saa näistä jatkuvan oppimisen kursseista ja tällaisista hyötyä siinä, että ne etenisi kohti vaativampia haasteita työelämässä, jolloin ne saisi enemmän palkkaa esimerkiksi. Ja tähän käytetään ullettavan paljon rahaa. Ton verran käytetään Suomessa työuran aikaiseen koulutukseen. Eli huomataan, lasketaan yhteensä, niin toihan on niin tuommoinen 2,5 miljardia tai vähän enemmän. Ja huomataan se, että tämä osallistujien maksut, esimerkiksi meillä on avointa yliopistoa tai niin edelleen, niin, niin se on vaan pieni osa tästä. Eli se on sellainen näkyvä, että jos me osallistutaan johonkin avoimen opintoihin, niin me maksetaan siitä joku 10 euroa per opintopiste tai sitten joissain tapauksissa paljon enemmän. Mutta silti työnantajat tai valtio maksaa paljon paljon enemmän niistä. Ja hankaluutena tässä aikuiskoulutuksessa on se, että tämä on laskeva trendi. Se nousi koko ajan tasaisesti tuolta 80-luvulta aina tuonne 2000-luvun alkuun. Sitten se pysyi korkealla, ää, toi, kuinka paljon aikuiset osallistuu tähän ää, aikuiskoulutukseen, mutta sitten se on pudonnut viimeisen kymmenen vuoden aikana dramaattisesti. Ja tämä johtuu puhtaasti siitä, että korkeaasteen koulutusta saaneet osallistuu vähemmän aikuiskoulutukseen. Heillä työnantajat ei maksa näitä niin paljon. Ja vaan samanaikaisesti vähennettiin koulutusta työttömiltä, nuorilta, yrittäjiltä ja opiskelijoilta. Tähän nyt on sama viimeinen kymmenen vuoden laskusuhdanne, joka alkoi siitä, kun luvattiin, että Sari sairaanhoitaja saa lisää palkkaa. Ja silloin tuli, saatiin aikaan 10 vuotta kestävä laskusuhdanne, niin jonka aikana ihmisiä ei kouluteta, työttömyys lähtee nousemaan ja sanotaan, että työttömiä pitäisi rupeta yrittäjiksi, mutta mitään yrityskoulutustakaan ei järjestetä. Eli ollaan aika lailla semmoisessa kurjuuden kierteessä.